Lauantai-päivä, kello nollessa 6.35. 6.35 ja uniajan ollessa 5 tuntia 10 minuuttia. Olemme lähdössä Porin Motor Show. Kyllä. Tultiin kattoon poikien saannoksen, täällä on SPI-lompakko, tällainen tyyli. Tää on niinku ihan pöydällä valmiina ollut kunnon nippu cashia. Niin, ja kukaan ei edes muista paljon sijaa rahaa. Oi pojat. Tämmönen meidän osasto on, tossa on toi Talari ja Santerin kaskasi, Teemun naama, Ikäläisen trumppaa, Teemun kotaria ja... Tää on wetbike. Moottoripyörän ja vesietin yhdistelmä. Joo, saatiin testiannokset. Naapurilta. ES Freestyle Stunt Riding. Oliko se toi? Joo, jäi kuvailut vähän vähemmältä tältä päivältä, kun oltiin siellä messuilla. Piti tehdä messupäivävideo, mutta kumminkin tultiin tänne. Äijä kuvaa messuvideo ja alat ottaa kameran niin siinä kohtaa, kun otetaan keittoa. Tulimme syömään. Tai tulimme itse asiassa Shout Out Jope teki ruuan meille. Joo. Tämmönen systeemi. Me vaan koristellaan nää. Niin tossa on lopputulos tommonen. En tiedä mikä ton nimi on. Se on hyvä näyttää sitä vähän palannutta pintaa. Tää on tää koekappiini. Jos et sä enää vastaa katseeseen, on kyllä... Tässä oli. Löysimme kuskin. Löysitte kuski. Joshua Freestyle ajaa Mercedes-Benz Vito. Nyt sulla on salvon silmässä ja mennään ajaa autoa. Vedä kytkinpommi. Joo. Tänään Masan kokkikoulu. Messupäivä 2. Olemme freesinä. Sunnuntai-päivä. Kellon ollessa ei mitään hajua. Venä. 12.50. Olemme keulimassa. No niin, nyt alkaisi olemaan pakattu. Aikamoinen sirkus aina tää lähtee. Meillä ei onneksi ole paljon Teemunkaan tavaraa, mutta Jopella oli aika paljon. Saadaan tähän niin teini-otos kuin mahdollista. No niin, messut on messuilta. Onnellisen näköinen kaveri. Oo. Kerrankin pääsit ajaa toimivalla vehkeellä. On tää aika elämys.